No Ja niin, nyt lähtee. nyt lähti homma liikkeelle. Ja tervetuloa Risk Grade podcastiin. Mun Janne Jääskeläinen. Iso kunnia saada sut mukaan tänään. Hei, kiitos hirveästi. Tämä oli tosi mielenkiintoinen aihe. Mutta hei, siis kerro hieman itsestäsi, että kuka olet ja miten susta tuli talousaktivisti? Tosiaan Janne K. Jääskeläinen, ja ehkä tuossa nimessäkin vähän semmoinen hauska yksityiskohta, että toi K siinä, niin se on Jari Parantaisen mulle antama lempinimi, että Janne Kassavirta Jääskeläinen, koska mä vaahtoisin Okei, niin paljon siitä kassavirrasta, ja Jari Parantainen on Suomen kovin tuotteesta, joka jää tässä vähän aikaa sitten eläkkeelle, ja hän oli joo. aika suorasukainen, ja hän sitten totesi, niin kuin, että pitäisikö sun vaihtaa se keskimmäinen nimi sitten Kassavirras, kun sä jatkuvasti vaahkoat siitä, ja siitä se on tullut sitten toi nimi mulle. Ja tosiaan talousaktivisti musta tuli sitä kohtaa, kun rahat loppu. Niin se varmaan kaikilla menee, niin kuin, että kun rahat loppuu, niin talousaktivismi alkaa. Että oli oma yritys ja huomasin, että ei ihan pystynyt ennustamaan halutulla tavallaan tulevaisuutta, että mihinkä suuntaan menee. Ja sitten mä tietenkin olin semmoinen vähän amatööri ja oletin, että näistä tilinpitoraportteista tai kirjanpitoraporteista jotenkin pystyisi niin kuin päättelemään, että mihinkä tulevaisuus menee, ja eihän se niin tietenkään toimi. Tästä on toki nyt jo melkein 20 vuotta aikaa, mutta niin kuin Mm. siitä se lähti sitten. Tajusin, että se pitää ottaa omalle vastuulle sen talouden ennustaminen ja siihen liittyvät asiat, ja sitä kautta sitten syttyi tämä mun kassavirta lempinimikin. Loistava. Mutta siis sä oot ollut niin itse yrittäjä ja nyt sulla on tänä päivänä, niin mä kävin tuosta sun sivuilla ja aivan niin kuin loistavat sivut, suosittelen kaikille. Ja siellä on mielettömästi niin kuin todella hyvää sisältöä ja tarjoaa taskuhallituspalveluita Kyllä. yrittäjille. Mistä tämä Joo, lähti liikkeelle? Joo, siis se on alun perin, mä en tiedä, yrittänyt tykkäsin siitä, että saa niin kuin helposti ostavaa palvelua, missä on hirveän isoja sidoksia, niin kuin, että vuodesopimusta tai mitä ikinä. Ja mä ajattelin, että sitten aikanaan, että kun mä tämän edellisen firman myyn, niin sitten mä rupean tekemään jossain vaiheessa niin kuin yrittäjän auttamista neuvonantopalvelua. Koska mä itse huomasin, että mä en saanut siinä kohtaa niin kuin sellaisen Mm. tukea, kun mä olisin ehkä tarvinnut. Mulla oli siis hyvä hallitus, mutta mä huomasin, että sieltä se on ihan sellaista niin kuin, tietyn tyyppistä juttua, mitä mä olisin ihan kaivannut siihen kohtaan. Vähän spesifimpää ja tiettyihin asioihin, mitkä liittyy siihen omistajayrittäjän arkeen. Ja se on hyvin erikoinen poppo, ja se niin kuin poikkeaa siitä normaalista toimitusjohtajan massasta ehkä vähän se. Ja sitten toinen, että mulla on 2 palvelua, mitä mä käytän. Toinen on niin kuin intensiivisempi, eli se on se tulosturvan täyskäännös, mikä on tervehdyttämispalvelu yrityksen, jolla on taloudellisia ongelmia, niin saadaan nopeasti kääntää se voitolliseksi. Se on se homman pointti. Ja Mm. toinen on taas tuo taskuhallituspalvelu, mikä on se jatkuva palvelu, missä sitten oikeasti tehdään enemmän niin kuin pidemmän ajan parannusta. Jos ei ole kiire, kassassa vielä Mm. rahaa ja ehtii vielä tekemään asioita, niin siinä on ne 2 olennaista palvelua. Niillä Joo. mä niin puskee asiakkaita. Asiakkaat tykkää, koska niissä on törkeä tyytyväisyystakuu, että jos ei naama mieltä, niin se on sekunnin irtisanomisaikaa, niin se on aika hyvä yrittäjän näkökulmasta. No kyllä, siis aika niin kuin matalalla kynnyksellä pääsee testaamaan Kyllä. saa sun sparrausta. Niin miten siis yrittäjät löytää sut? Joo, tällä hetkellä ehkä verkosta löytyy helpoiten, eli Mm. jannejaskelainen.fi, ja sieltä kun uutiskirjalistalla liittyy, niin se pääsee kaikki nämä, mistä puhutaan ehkä myöhemmin näistä työkalusta, mitä mä oon niin jakanut, niin ne Joo. löytyy sieltä ilmaiseksi, ja spämmään kerran viikossa semmoisen oman uutiskirjeeni, josta ihmiset tykkää tosi paljon. Siellä on aika paljon sellaisia niin kuin talouteen ja yrittäjän elämään ja niin kuin nimenomaan konkretiaankin meneviä juttuja. Sitä kautta löytää helpoin. Kyllä mä oon niin kuin aktiivinen Twitterissä ja eikä Xssä Mm. ja tuolla muuallakin, mutta ne on aina vähän niin kuin satunnaista. Että kyllä mä keskityn niin puskemaan sen uutiskirjallistan kautta sitten ne olennaiset asiat ihmisille. Joo. Just näin, siellä pystyy niin kuin tavallaan kohdentaa tarkemmin. Kyllä. Ja siellä Loistavaa. on just yrittäjiä, jotka tykkäävät niin kuin nimenomaan juuri sen tyyppistä sisällöstä ja ymmärtävät, että mistä on kysymys. Omiensa Kyllä. joukossa siellä. Yes. Mikä on sun näkemys? Puhutaan niin kuin yrittäjyyshän on niin kuin aika tai siis todella kokonaisvaltaista. Niin mikä on sun näkemys tyypillisen yrittäjän talousosaamisesta? Kyllä se vaihtelee hirveästi. Yrittäjät on tosi hyviä myymisessä. Muutenhan ei niin kuin oikeastaan yrittäjä voisi kauan ollakaan, mutta sitten se jää niin kuin vähän niin kuin siihen. Ja sitten aika usein tuntuu, että yrittäjät jää tällaiseksi niin kuin tilitoimista vähän panttivangeiksi. Niissä, niin kuin, että ohjataan sitä liiketoimintaa niin kuin tulosraportoinnin kautta, mikä voi olla monesti 2-3 kuukauttakin myöhässä, mikä ei ole ollenkaan harvinaista, mikä on musta ihan pöyristyttävää suorastaan, mutta niin se vaan menee. Kyllä. Mutta siis pääsääntöisesti yrittäjät, kun tekee työtä, niin kyllä ne keskittyy sen myyntiin ja sieltä tuleviin niin talousmittareihin, mutta
sitten se muu talousosaaminen on vähän ohuella pohjalla. Eikä se, niin kuin, se niin kuin, haittaa tavallaan sitä vartenhan niin kuin, pitäisikin ostaa sitä palvelusta ammattilaita, jos se menee liian niin kuin, nippelitiedoksi. Jotkut Mm. tykkää niin kuin, enemmän, ja sitten on, niin kuin, siellä huomaa myöskin niin yrittäjillä vähän se koulutuspohja, että mistä ne on tullut esimerkiksi. Jotkut, Mm. jotka on tullut enemmän sen alan, niin kuin, talousalan niin koulutuksessa, ne huomaa, että ne keskittyy sitten niihin lukuihin tarkemmin. Mutta Mm. normaali suomalainen yrittäjä aika harvoin. Ne katsoo ne tulosraportin ja toteaa, että no niin, Mm. voittoa tuli, hieno meininki. Tai sitten Niin. rahat loppuu, niin sitten ne miettii, mitä hän pitäisi tehdä. Niin, mutta miten niin kuin, tavallaan, jos miettii sitä firman taloutta, mikä sun näkemys on, että kulkeeko se niin kuin talousosaaminen tai talousparraus, niin kulkeeko se sen yrityksen taloudellisen menestyksen kanssa käsi kädessä? Kyllä se tietenkin kulkee, koska mä oon vähän niin kuin biasoittunut, koska mä puhun pelkästä kassavirtalaskelmasta ja ennustesta niin kuin nyttenkin. Mutta Niin. kyllähän se, niin kuin se menee, että siinä vaiheessa, kun sä oot niin kuin kasvuvaiheessa oleva yritys, mikä vielä vähän, ehkä startuppimaisesti hakee vielä vähän, niin kuin, että ei ole kaikki ihan niin kuin vielä selkeä, että mitä se pitäisi tehdä. Niin kyllä siinä kohtaa niin mä näkisin, että se paras niin kuin ennuste siitä, että kuinka hyvä yrityksellä menee, niin on se, että kuinka hyvin se osaa ennustaa kassavirtaa. Että siihen se kaatuu se koko homma. Se on ihan sama, vaikka se tekisi niin näistä voittoa välillä, mutta jos rahat loppuu kesken, niin loppuu kesken. Ja sitten jos on pieni yritys, erityisesti osaamisintensiivisellä alalla, niin missä taseet on ohuita, niin eihän siellä saa niin kuin oikeasti edes niin kuin rahoitusta sitten. Mm. Voi olla, että sulla on niin kuin kuukausikulutta 40 tonnia pankista pyytää vaan lainaa, niin siellä sanotaan, että on 3 tonnia saat. No ei se Niin. ihan hirveästi juhlita, että se on ihan se ja sama. Niin Joo. että kyllä ne kulkee käsi kädessä. Ja erityisesti alkuvaiheessa muun muassa kassavirran ennustaminen ja sitten taas myöhemmin tavallaan muut niin talouteen liittyvät raportoinnit, niin kyllä ne on aika olennaista. Kannattavuuslaskelma erityisesti, että sehän on semmoinen, mikä myöskin jokaisen yrittäjän pitäisi niin kuin pystyä hanskaamaan. Että vaikka jos minkään tyyppistä talousosaamista, niin se on niin kuin tavallaan sellainen, mikä pitää joka tapauksessa opetella. Että jos sä myyt, mutta se tekee tappioon, niin se ei tarvitse olla Einstein ymmärtääkseni, että kohta ei käy hyvin. Että Niin. sen tyyppistä asiat. Mutta kyllä ne kulkee Loistavaa. ehdottomasti käsi kädessä. Loistavaa. Mutta siis olisi tosi mahtavaa. Sä oot nähnyt niin paljon erityyppisiä yrittäjiä, sulla on kokemus käänneyhtiöistä. Niin millaisia on ne tyypilliset ongelmat, kun asiakas tulee sun luo tai mitä sä oot nähnyt, niin jos puhutaan niin kuin just kassasta tai ylipäänsä taloudesta tai kannattavuudesta, niin millaisia on ne ongelmat, mitä niin kuin yrittäjät tänä päivänä kohtaa? Toki varmaan vähän vaihtelee taas yrityksen koko luokan mukaan ja toimialasta, mutta niin kuin hyvin tiedät, mutta sitten niin kuin mitä itse olen huomannut, niin kyllähän siellä niin kuin tyypistä ongelmat, just niin kuin, että ei lähdetä laskuja esimerkiksi tarpeeksi usein, hillotaan niitä. Mm-hmm. Et se liittyy taas siihen kassavirran nopeeseen kiertoon, niin kuin, että miten niin kuin nopeasti ne laskut lähtee. Ja toinen on taas sitten, että kun on lähettänyt laskut, niin sitten ei peritä kauhean niin kuin herkästi niitä, tai niin kuin edes niin kuin oteta yhteyttä, hei, että missä rahat, ne on mun rahoja, anna tänne ne tyyppiset. Sekin voi sanoa pehmeästi, mutta sitä ei tehdä, ja sitten se niin kuin heijastuu kaiken näköiseen. Toinen semmoinen selkeä juttu, mikä tuli mieleen, niin on henkilöstökulujen kasvun seuraaminen. Se liittyy talouteen siinä mielessä, että se on yksi mittari, niin henkilökulujen suhde liikevaihtoon. Niin osaamisintensiivisillä aloilla, niin sen huomaa, että ihmiset ehkä ei seuraa sen merkitystä ollenkaan. Yes. Ja sitten kaikista heijastuu sitten just tämä, niin kun tulee kassakuoppia ja nopeasti tulee sellaisen niin syklisyyttä, mikä niin kun, yksinkertaisesti rahat rupeaa loppuun kesken, mutta ei oikein ymmärtää, missä se johtuu. Eihän tarvitse, kun pienemmässä yrityksessä, vaikka jos on tyyliin 20 ihmistä töissä, niin jos siellä on vaikka niin kuin yksi ihminen turhaan niin kuin puoli vuotta, joka ei tee mitään eikä tuota mitään, niin se on nopeasti niin kuin iso kasa rahaa pois ja suoraan tulosrivit pois käytännössä. Että tämän tyyppisiä asioita, niihin reagoida tarpeeksi ajoissa. Ne on ehkä ne tyypillisimmät ongelmat. Jos tervehdyttämisen näkökulmasta katsoo, niin ensimmäinen mittari on se, että jos sä niin kun joudut 2 kertaa niin kun siirretään laskuun. Eli niin kun, että sä oot niin kun oikeasti, sulla on joku niin kun ostolasku ja sä joudut niin kun asiakkaalle tai niin kun ottaa yhteyttä hankkijan tai palveluntarjoajan tai toimittajan, että hei, nyt mulla ei varaa maksaa tätä laskua, mitä nyt pitäisi tehdä. Tai sitten jos huomaa, niin kun, että ei pysty tarttumaan sen luuriin, niin sitten on niin kun jo vähän niin kuin housuissa niin sanotusti, että nyt tarvitsisi tehdä jotain. Se on sellainen tyypillinen tervehdyttämismittari, mitä katsotaan. Okay. Mutta se, että miten siellä on päädytty, niin kyllähän siellä niin kun tietyllä tavalla hassusti ajatellen, niin aika useinhan taustalla on positiivisia ongelmia myöskin. Että voi olla, että on myynti on vetänyt niin hurjasti, että sitten kun se yrittäjä, joka itse pyörittää sitä niin kuin kaikkea muutakin sen firmassa, niin se päätyy sitten tekemään projekteja ja ei keskity markkinointiin, ei keskity myyntiin, ei keskity sopimusten terveyteen, tämän tyyppisiä asioita. Niin yhtäkkiä huomaa, että no niin, nyt tämä projekti loppuu, mitä se tehdään? Ja yhtäkkiä siellä sitten niin droppaakin kaikki. Eli se on se positiivinen ongelmapuoli. Sitten se negatiivinen ongelmapuoli on tietenkin se, että siellä on niin kuin tapahtunut toimintaympäristömuutoksia, esimerkiksi kilpailija tulee,
myy halvemmalla, tai sitten just nämä isot kriisit, mitä meillä on ollut, korona, Ukrainassa, niiden vaikutuksia, toimitusketjujen häiriintyminen. Että kyllä ne kaikki vaikuttaa kokonaisuutena. Joo. Että se voi olla moniulotteinen, ja sitten moni niin kuin tykkää möllöttää tavallaan niin kuin siellä niin kuin vanhoissa asiassa. 10 vuotta tehty samalla tavalla, ja esimerkiksi niin kuin IT-markkinointiala totuttiin vähän siihen, että asiakkaat vaan ostaa koko ajan palvelua. Niin Kyllä. sitten kun se tuleekin häiriö, niin sitten ollaankin ihmeessä, että hetken, pitääkö tässä niin kuin myydäkin jotain. Ja sitten ollaan ihmeessä. Että kyllä ne on niin kuin myynnin ongelmia suurimmassa osakseen. Niin kuin myynnin ongelmia ja myynnin jaksottamisen ongelmia on ehkä iso. Kyllä. Todella mielenkiintoista. Koska mitkä on sun niin semmoiset parhaat vinkit, että jos on tavallaan niin kuin on ajatunut semmoiseen tilanteeseen, että ollaan niin kuin taloudellisissa hankaluuksissa, niin mitkä on sun vinkit, että miten siitä niin kuin helposti, tai nyt helposti, mutta millä vinkeillä siitä pääsee liikkeelle? Mulla on sama framework, mitä mä käytän. Mä menen nyt syvemmin siihen. Mä ehkä kerron enemmän niin yksittäisiä selkeitä juttuja, mitä niin kuin kannattaa lähteä tekemään riippumatta niin kuin yhtiöstä. Se ensimmäinen tietenkin niin kuin arvot, on se kassavirtaennusteen tekeminen. Se täytyy tehdä itse. Siihen ei auta se, että siihen ei pysty auttamaan välttämättä tilitoimista. Jotkut osaa tehdä sen ja haluaa tehdä sen. Sitä ei voi olettaa, että se automatisoituu kovin helposti. Niitäkin työkaluja on, mutta kyllä se edelleenkin se Excel on sekä pienissä että isoissa yrityksissä se järkevin työkalu, millä lähtee sitä ratkaisemaan. Eli katsotaan 13 viikon kassavirta. Että katsotaan, että missä kohtaa se menee miinukseen, missä kohtaa tarvitsee jaksottaa maksuja, tarvitseeko rahoitusta, pystytäänkö neuvottelemaan uudelleen rahoitusta. Sieltä näkee niin kuin se kokonaiskuva. Siitä näkee sen, niin kuin, että mitä tarvitsee tehdä. Joo. Sitten toinen on siellä selkeä, niin kuin, mistä lähtisin niin olemassa olevien asiakkaiden ABC-listaus tai tämmöinen niin kuin kenkimislistaus niin sanotusti. Okay. Tämä aika harva yritys tekee, mutta se pitäisi niin kuin jossain vaiheessa niin kuin katsoa. Eli listataan asiakkaat käytännössä, mä tykkään tosiaan Excelistä aika paljon, se on semmoinen huono perversio itsellä, listaan asiakkaat, kaikki asiakkaat, mitä on yritykset tällä hetkellä niin sopimus niin suhteessa, joille tehdään töitä. Ja sitten katsotaan, että kuka tuottaa enää. Sitten laitetaan liikevaihto, tulos ja sitten korrektisti sanottuna V-käyrä-mittari, eli että kuinka paljon se aiheuttaa verenpaineen nousua. Aha. Ja sitten ne pisteytetään halutessaan, sitten multa löytyy tämä valmis pohja, josta haluaa käyttää ilmaiseksi tietenkin. Mutta niin kun, ajatuksena on se, että sieltä niin kun sortataan ne asiakkaat, jotka on niin kun unelma-asiakkaat, jotka ei valita ikinä mistään, jotka maksaa vähän ylihintaakin ja tykkää palvelusta, joten kanssa tullaan toimeen. Ja ne on niitä A-asiakkaita. Ja sitten taas vastapuoli on nämä C-asiakkaat, mitkä valittaa kaikesta, eivät maksa laskuja ajoissa, ei ole kannattavia. Just sellaisia, että siinä on jotain sellaista, minkä se homma vaan toimii. Ja sitten kun tämä segmentoi, niin sieltä yleensä löytyy, että okei, tänne C-asiakkaita yhdistää joku asia. Ja sitten ne leikataan pois. Jos ne vaan suoraan kenkään, mutta ainakin lopetetaan myymästä niin kuin uusille C-asiakkaille. Että se on se toinen steppi. Sitten kun tämä on selkeä, niin sitten mä ottaisin niin kolmantena, että ruvetaan leikkaamaan tarpeettomia kuluja. Ongelma on sitten, jos me leikataan tarpeettomia kuluja ennen kuin me tiedetään, että me leikataan vahingossa niiltä, jotka on tärkeitä A-asiakkaille, mitkä on meidän tärkeimpiä asiakkaita. Sen takia täytyy tehdä ensin tuo asiakassegmentointi. Sitä leikataan isommat säästöt tietenkin tulee henkilöstökuluista osaamisintensiivisessä yrityksessä, mutta niitä voi olla muitakin. Siellä on lisenssejä, sitten siellä on toimitilakuluja, laitekuluja, tämän tyyppisiä asioita. Ja sitten kun ne on leikattu pois, niin saadaan jonkin tyyppistä niin kuin terveyttä siihen. Siinä kohtaa myös voi kannattaa katsoa myöskin, että tarvitaanko rahoitusta johonkin. Ja sitten jos miettii niin kuin 4. pointti varmaan on se, että ruvetaan katsoa sitä niin kuin aktiivista myyntiä. Eli nyt kun se samat asiakaslista on niin kuin tehtynä, niin sitä voi laajentaa silleen, että otetaan niin kuin omiin sarakkeisiin esimerkiksi niin kuin tuotteita ja palvelut myydään. Yritykset unohtaa niin kuin nämä vanhat asiakkaat, että tämä on tapa, niin kuin, että millä saadaan vanhoille asiakkaille puskettua lisää. Joo. Eli katsotaan, että millä vanhoilla asiakkailla puuttuu meidän palvelut tai tuotteita, koska aika monelle käy silleen yrittäjälle, että ne ei niin kuin pidä niin kuin vanhoja asiakkaita niin kuin minkään tyyppistä yhteyttä. Ja asiakkaat ei välttämättä, se voi olla 10 vuotta, niin kuin, että on niin kuin oikeasti viimeksi istuttu asiakkaan kanssa alas, niin eihän asiakas voi tietää, ei ne lue niitä uutiskirjoja tai LinkedIn päivityksiä, eikä ne jaksa selailla sivusta uudistuksia, että mitä siellä on uusia, vaan niin kuin, että pitää ottaa yhteyttä siihen yrittäjään ja kertoa, että hei, meillä on tämmöinen tilanne, miten se menee, mitä kuuluu, aloittaa sillä ja sen jälkeen sitten niin kuin vähän vaihdellaan kuulumista, että miten firmalla menee, onko sitä tarvetta, ja hei, huomasiko muuten, että meillä on tämmöinen tulossa, tarvitseeko tämän tyyppistä tuotetta. Sieltä saa hyvin helposti niin kuin olemassa olevasta asiakasmaasta kauppaa niin kuin ensimmäiseksi tervehdyttämistilanteessa. Ja
Sitten se viimeisin ja olennainen vinkki ehkä mun mielestä niin kuin on se, että pitää pystyä nostamaan hintaa. Joo. Ja koska edelleenkin nyt siellä asiakassegmentissä kautta A-asiakkaat on sellaisia, mille se hinta ei ole se ongelma, vaan ne haluaa tiettyjä asioita, ne haluaa laatua tai se kulttuurinen yhteensopimus, mikä se ikinä onkaan. Joo. Niin sitten se hinnan korottaminen on aika kriittistä. Ja sitten, että jos ei pysty korottamaan sitä hintaa, niin sitten pitää miettiä niitä erottautumistekijöitä ja tuotteistamista. Että miten saadaan niin kuin se palvelu sellaiseksi, niin kuin, että se on niin törkeän hyvä, että se asiakkaan kannattaa maksaa siihen lisää. Eli nostetaan sitä tasoa vielä entisestään ja sitten päästään siihen tulevaisuuteen, että mihinkä suuntaan se firma lähtee kehittymään. Mutta tuossa oli niin 5 olennaista mun mielestä. Aivan loistavaa. Ja siis todella mielenkiintoista. Ja sulla on tosiaan, onko nämä sellaisia keinoja, mitä sä käytät sun asiakkaiden kanssa? Kyllä. Niin kun tavallaan kun te lähdette liikkeelle, niin sä pystyt jeesaamaan näissä. Joo, jos me sitten tavallaan menetään se alkuperäiseen, eikä niin kuin sä kysyit siitä, niin kuin, että miten niin terveydenhuoltosektorin kanssa toimitaan, niin tämä on niin kuin just sellaista, niin kuin, että ensimmäisenä katsotaan tilannekuva, siellä on tulipalo ja siellä voi olla joku omistamisen valuvire tai joku tämän tyyppinen asia, tai yrittäjä joku henkinen niin kuin jarru tai sitten joku niin kuin paniikkitila, niin ne täytyy hoitaa ensin pois siinä terveydenhuoltotilanteessa, mutta sitten kun se on ohi, niin sitten ruvetaan katsoa sitä kassavirtaa ja sitten ruvetaan tykittämään yksittäisiä ongelmia pois. Yes. Tosiaan tämä maailman tilanne tällä hetkellä, sanotaan niin kuin viimeiset vuodet on ollut tosi paljon kriisejä, mitkä on koetellut ylityksiä. Suomessa vielä kirsikkana kakun päällä tämä poliittinen lakko tällä hetkellä, niin mitä sä haluaisit sanoa yrittäjälle? Joo, no siinä ehkä parikin pointtia tuossa tulee mieleen, että ainahan oli jotain. Toki meillä oli tuossa niin pitkä semmoinen aika leveä kausi tuossa, ja mikä ehkä niin kuin turrutti ihmiset siihen, että aina tätä samanlaista tulee olemaan. Mutta maailmantilanne tulee aina olemaan. Tämä on perustila, että on muutosta. Ja sitten kannattaa muistaa myöskin se, että kyllähän ne samat niin kuin asiat vaikuttaa myös kilpailijoiden toimintaympäristöön. Että hyvä yritys on hyvä yritys sekä taantumassa että nousukaudessa. Että kannattaa keskittyä siihen olennaiseen juttuun, mikä voi vaikuttaa, eli siihen omaan yritykseen. Sä et voi vaikuttaa siihen, että on sotaa, sä et voi vaikuttaa siihen, että on niin kuin, toivottavasti ei ikään kuin nälähätään, mutta niin kuin tämän tyyppisiä asioita. Sä voit vaikuttaa siihen, miten sun firmassa toimitaan ja pitää se oman toiminnan tikissä. Et siihen voi vaikuttaa ja kannattaa keskittyä siihen ja jättää sen murehtiminen sitten muille. Että se olisi niin kuin ehkä se olennainen pointti tuossa. Kyllä. Ja onko se niin, että timantitkin syntyy paineessa? Kyllä, niin se vähän syntyy. Ja toki sitten sekin on, niin kuin, että jos miettii niin tälläkin hetkellä, että kun meillä on tämmöinen haastava tilanne, niin kyllähän silloin myöskin on hirveätä potentiaalia. Että meillä on esimerkiksi, niin kuin, että joo, meillä on tämmöinen niin Ukrainan sota, mutta sen seurauksena me ollaan myöskin Natossa, se avaa uusia niin kuin, varmasti uusia niin kuin avauksia niin markkinoilla, entistä enemmän niin osaa niin länsimaista demokratiayhteisöä. Sitten meillä on tullut AI, se puskee edelleen, niin kuin joka viikko tulee jotain uutta, mikä niin kuin tiputtaa leuan suunnilleen, että oikein tällenkin voi tehdä. No-code-työkalut on käytännössä niin kuin puoli-ilmaisia, että sun ei tarvitse enää ostaa niin kuin jotain koodaritiimiä, jos on joku appi-idea. Sä pystyt koodaamaan itse parissa viikonlopussa, jos sä haluat. Niin kuin, että on hirvittävästi myöskin potentiaalia ja mahdollisuuksia, että ei kannata niin kuin vaan niin kuin flegmaattisesti vaan jäädä vaan odottamaan, että alkaa verkää päältä, niin vaan, että kyllä se niin kuin, maailma menee eteenpäin ja ne, jotka sitä pystyy niin kuin, takoon niin kuin seuraavan tuloksen, niin kyllähän se niin kuin näkyy sitten taantuman jälkeen, että ketkä on siellä huipulla. Ja sitten tavallaan, kun miettii vielä, niin tosiaan kun kriisiä aikaahan on syntynyt ne tavallaan semmoiset parhaat liikeideat. Ne syntyy niin kuin monesti just semmoisen kriisin jälkeen ja kriisin niin kuin myötä. Niin, Joo, ja siis on esimerkiksi niin kuin liini, mikä on tavallaan yksi asia, mitä mä työnnän myöskin yrityksistä, siinä vaiheessa, kun päästään niin semmoisen niin tervehdysvaiheen jälkeen sen tulevaisuuskuvaan vaiheeseen, niin jos miettii liiniä, se lähti toisen maailmansodan jälkeen, se lähti niukkuudesta, ja se edelleen niin kuin puree tosi hyvin, sillä pystyy niin kuin pyörittämään myös asiantuntijayrityksiä, samantyyppiset innovaatiot syntyy ja säästöt syntyy niin kuin laskukaudessa, niin silloin se DNA, mikä tavallaan siellä on ja siellä syntyy, niin se kyllä kantaa sitten sen nousukaudenkin yli hyvin. Kyllä. Se on huomattu myöskin yrityksissä. Yes. Hyvä. Hei, suuret kiitokset, Janne. Oli siis todella suuri kunnia saada sinut tänne ja sulle voi varmaan laittaa viestiä, jos yrittäjä on kiinnostunut sun palveluista tai haluaa sparrata, haluaa testata matalalla kynnyksellä, niin voi olla sinun yhteydessä. Kyllä, sivulta löytyy ja siellä on myös äkkilähtötuote, missä jos on yksi ongelma, niin sä voit keskittyä siihen ja siinäkin on tyytyväisyystakuu. Sivulta voi käydä katsomassa niin tervehdyttämistarinoita, minkä tyyppiset asiakkaat, miten on ollut tyytyväisiä ja näin edespäin. Sieltä löytyy tarjontaa ja luettavaa. Loistavaa. Kiitos paljon. Kiitoksia hirveästi. Moi.